olet tervetullut minunkin puolesta tähän Yhdessä sanoja säveli iltaan, jonka teemana tänä iltana on edelleen apostolien tekojen nyt osa 6 tästä 8-osaisesta sarjasta. Ja nyt käsitellään Paavalin toiseen lähetysmatkan tapahtumia. Mä näytän tämän kuvan, jonka on joka kerta teille näyttänyt, ja yksi syy on se, että meille hahmottuu tavallaan, kuinka ajallisesti Paavalin elämä sijoittuu historiaan ja mitkä merkittävät tapahtumat on Paavalin elämässä vaikuttaneet, ja sen kautta sitten me olemme saaneet rukista Paavalin julistusta ja opetusta kuulla vuosisatojen ja tuhansia ajan. Noin vuonna 30 Jeesus ristiinnaulittiin ja lupauksen mukaan Pyhä Henki vuodatettiin, syntyi seurakunta ja evankeliumi lähti Jerusalemista maailman navasta leviämään ympäri maailmaa. Ja tänä päivänä se jatkaa etenemistään voimakkaammin tai vähemmän voimakkaammin, mutta siihen meitä kutsutaan ikään kuin Paavalin työtovereiksi omalla paikalla, omilla lahjoilla ja oman persoonan kautta. Vuonna 35, noin 5 vuotta Jeesuksen ristiinnaulitsemisen jälkeen, tuo kiivailija, seurakunnan vainoaja, asiaan uskonut rabbi, tuollainen oikein raamatun asiantuntija, hän kohtaa Jeesuksen Damaskoksen tiellä, tai Jeesus kohtaa hänet, ehkä paremmin näin päin sanoa, ja Paavalista tulee Jeesuksen seuraa. 3 vuotta hän on Arabiassa, ja mä rohkenen ajatella, että hän on siellä Jumalan koulussa. Hän tuntee meidän vanhan testamentin ilmoituksen. Voidaan aika turvallisesti ajatella lähes ulkoa. Ja nyt hän on siellä Jumalan koulussa. Hän ymmärtää, miten se lupaus on tullut täyttymykseksi. Ja nyt hän voi sitten lähetysmatkoillaan kertoa, kuinka kirjoitukset ovat täyttyneet ja Jeesus on kirjoitusten lupaama Messias kuningas. Tämähän on koko ajan se lähtökohta, kun hän kulkee lähetysmatkoilla ja hän aloittaa poikkeuksetta synagogasta, jos semmoinen paikalla on, ja selittää kirjoituksista lähtien juutalaisille, että Jeesus on Kristus, Jeesus on Messias kuningas, jonka vanha testamentti on luvannut, ja nyt painopisteellä hänellä on, että Messian piti ensin kärsiä, ennen kuin hän tulee kuninkaana. Ja ensimmäinen vaihe on tapahtunut. Jeesus kärsi Golgatalla ja Jumala hänessä sovitti maailman syyllisyyskysymyksen, ja seuraava huippuhetki pelastushistoriassa on Jeesuksen paluu, ja se odottaa vielä tulemusta, mutta Jumala valmistaa tuota koko ajan tässä ajassa. 3 vuotta hän on Arabiassa, Jumalan koulussa. Sen jälkeen hän tekee ensimmäisen matkansa Jerusalemiin. Hän ei tahdota oikeuttaa vastaan. Ja apostolien teossa luvussa 22 meille kerrotaankin, kuinka hän on rukouksessa ja Jeesus ilmestyy hänelle ja sanoo, että tässä kaupungissa sinun sanomaasi ei oteta nyt vastaan. Minä lähetän sinut pakanoiden luokse, ei juutalaisten luokse. Ja sen jälkeen hän lähtee Jerusalemista, menee kotikaupunkiinsa Tarsoon, isoon metropoliin, on siellä useita vuosia, kunnes hänen hyvä ystävänsä, tuossa vaiheessa vähemmän tunsivat toisia, jatkossa lähetystyöntekijä kaveri Barnabas hakee hänet Tarsosta, vie hänet Antiokiaan, ja Antiokian, Syyrian Antiokian kaupungista tulee Paavalin lähettävä seurakunta. Se on hänen niin kuin kotiseurakunta. Ja sieltä hän lähtee vuonna 1946 ja tekee 3 vuoden pituisen ensimmäisen lähetysmatkansa. Ja tässä kerroin, kuinka mukana oli Johannes Markus, niminen mies, juutalainen Jerusalemista. Ja hän eroaa Paavalista ja lähtee siellä Pisidiassa pois, Pamfylian kerkessä pois heidän seurastaan ja palaa Jerusalemiin. Ja nyt kun puhutaan toisesta lähetysmatkasta, niin Paavali muistaa vähän pahalla tämän asian, eikä ota mukaan tuota Johannes Markusta.
meidän illan aihe on toinen lähetysmatka, niin siinä Paavali antaa vähän niin kuin nenille, että kun et viimeksi ollut meidän porukoissa, niin nyt et pääse mukaan. Ja viimeksi kerroin sitten siitä tai edellisellä kerralla, kuinka Paavali sulaa sitten vuosien myötä. Ja hänelle Johannes Markus tulee uudelleen työtoveriksi. Ja vanha Paavali toisella vankeusjaksollaan, hän kertoi sen toisessa Timoteuskirjeessään, niin tuossa viimeisessä kirjeessä, niin hän kaipaa jo Johannes Markusta. Ja vuonna 48 tai 49 noissa vaiheilla oli niin sanottu Jerusalemin kokous, joka oli viime kerran aihe. Ja siinä käytiin läpi sitä, että meitä ei juutalaisia, ei pidä rasittaa niillä painolasteilla, jota laki oli antanut juutalaisille, ja josta hekin ovat vapaita, eli ympärileikkauksesta, Mooseksen lain noudattamisesta, ja sitten vasta kun uskoo Jeesukseen, olisi ollut kelvollinen, eli vanhurskas Jumalalle, hänelle kelvollinen ihminen. Ja päätettiin, että tämmöisiä velvoitteita ei panna, ne ei kuulu tähän evankeliumin ilosanontaan ja ytimeen, vaan annetaan muutamat ohjeet, jotka he sanoivat, että Pyhä Henki ja me olemme päättäneet, että teidän pitää karttaa epäjumalalle uhrattua haureutta ja verta ja lihaa, josta verta on laskettu. Tämän kun pidätte, niin ei tarvitse mitään muuta. Kartta, totta kai on asioita, jotka rikkoo elämää ja ne on hyvä pistää pois, mutta mitään sellaisia lainvaatimia tapoja ympärileikkausta esimerkiksi ei tarvitse suorittaa pelastuakseen. Ja sitten palataan takaisin Antiokiaan ja sieltä lähdetään nyt toiselle lähetysmatkalle vuonna 49, joka päättyy sitten vuonna 52. Näin tämmöistä isoa kuvaa tuosta Paavalin tähän asti tapahtuneesta elämästä. Ja tässä kuvassa mä näytän, kurssipuolella on Rooman valtakunnan provinssia ja asualueiden nimiä ja kaupungit, on tavanomaisella tekstillä. Ja nuo kaupungit, mitkä on punaisella merkitty, niissä Paavali varmasti kävi Raamatun ilmoituksen mukaan toisella lähetysmatkalla ja sulussa olevissa mitä todennäköisemmin. Ja mä oon laittanut tänne, että Galatlaiskirje mahdollisesti oli Paavalin ensimmäinen kirje. Siitä on useampi eri tulkinta. Mutta yksi tulkinta on se, että se on kirjoitettu jo ennen tätä toista lähetysmatkaa. Ja ennen Jerusalemin, todennäköisesti anteeksi, Jerusalemin kokouksen jälkeen. Ja nyt Paavali niitä paikkakuntia, joissa hän kävi ensimmäisellä lähetysmatkalla, varoittaa siitä, että te vaivu lain alle ja uudelleen pyri hankkimaan Jumalalle kelvollisuutta täyttämällä lain vaatimuksia. Silloin te menetätte koko armon ja pelastuksen, vaan usko Jeesukseen riittää siihen, että te olette armahdettuja. Ja tämä perustellaan sille, että nämä Galatian maakunnat olisivat olleet ensimmäisen lähetysmatkan kaupungit ja maakunnat. Lykiona ja Pisadia, Antiokia, Ikonion, Lystra ja Derbe olisivat olleet, niin ne ovat niitä ensimmäisen lähetysmatkan kaupunkeja ja ne kuuluivat esimerkiksi keisari Augustuksen aikana, tuossa näkyy vuosiluvun, milloin hallitsi Galatian provinssi. Ja näin tämä Galattaiskirje olisi lähetetty näille ensimmäisen lähetysmatkan seurakunnille, missä Paavali kävi. Ja nyt heille annetaan niin kuin siitä rohkaisu ja tuki, että älkää vaivutu takaisin laivalle ja suorituksiin. Näytätte itselleen, pelastus on lahja, jos tulee uskossa Jeesukseen. Toinen näkökulma on se, että Paavali kirjoitti sen vasta kolmannella lähetysmatkallaan. Ja tämä olisi tapahtunut sitten Korintista vuonna 55. Ja silloin se olisi tarkoittanut tätä Galatian provinssin pohjoisosaa, jossa nyt viitataan, että Paavali senkin kautta käy toisella matkalla. Eli kaksi näkökulmaa haluan sanottua Galatlaiskirjeeseen, en sen enempää siitä. Mutta sitten Paavali lähti liikkeelle, Silas on hänen mukanaan, Antiokista lähettiin ja mentiin Derben kautta Lystraan.
Ja Lystrassa Paavali tapaa nuorukaisen, jonka nimi on Timoteus. Ja mä luen tuosta luvusta 16.3 ensimmäistä jaetta. Paavali saapui sitten Derbeen ja Lystraan. Lystrassa oli Timoteus-niminen opetuslapsi, jonka äiti oli kristitty juutalainen, mutta isä kreikkalainen. Hän oli hyvässä maineessa Lystran ja Ikonionin veljeen keskuudessa. Paavali halusi ottaa Timoteuksen matkalle mukaan, ja siksi hän ympärileikkasi tämän. Näin hän teki niiden seutujen juutalaisten tähden, sillä kaikki tiesivät, että Timoteuksen isä oli kreikkalainen. Nyt kun ajatellaan, että juuri on Jerusalemin kokouksessa luvussa 15, ilmoitettu, että ympärileikkausta ei tarvitse tehdä niin, että olisi sisällä pelastuksessa ympärileikkauksen ja uskon kautta. Ei, vaan pelkkä usko riittää armon saamiseksi. Usko Jeesukseen. Vaan nyt tärkeää on tämä lause. Näin hän teki niiden seutujen juutalaisten tähden, sillä kaikki tiesivät, että Timoteuksen isä oli kreikkalainen. Ja nyt juutalaisuus patriarkkaalisesti kantaisien aikana näyttää siltä, että se periytyi isän kautta. Tänä päivänä ja pitkään, todennäköisesti jo Jannen kokouksen jälkeen, kun juutalaisen kanni koottiin, niin sen jälkeen juutalaisuus on periytynyt äidin kautta. Eli se äiti, joka synnyttää lapsen, niin se lapsi on juutalainen. Sen äidin taustan perusteella. Tänä päivänä muun muassa tällä tavalla. Nyt isä on ollut kreikkalainen, äiti on ollut juutalainen ja nyt vielä kristitty, mitä ilmeisemmin tullut uskoon Paavalin ensimmäisellä lähetysmatkalla tai sitten jo aikaisemmin, kun helluntaipäivän kokeneet ihmiset Jerusalemissa ovat vieneet evankeliumia sinne, minne palasivat pääsiäis ja korja helluntai eli viikkojuhlasta. Ja nyt Paavali on pakko ympärileikata, sitä tässä pakko, Timoteus, juutalaisten tähden. Juutalaiset eivät saaneet olla missään tekemistä pakanoiden kanssa. On tullut varmasti aikaisemminkin esille, ei ateriayhteydessä, ei saanut tulla sinne niihin tavallaan niin kuin lähellekään näitä, jos näin voi vähän niin kuin karikoiden sanoa. Ja nyt Paavali ympärileikkaa Timoteuksen sen tähden, että hän on juutalainen, hän voi olla Paavalin seurassa, hän voi olla juutalaisen kanssa tekemisissä, hän voi kertoa ilosanomaa Jeesuksesta, eli Paavali ympärileikkaa Timoteuksen evankeliumin tähden. Ei missään tapauksessa sen tähden, että hän pelastuisi ympärileikkauksen tähden ja uskon kautta Jeesukseen, vaan sen tähden, että mikään ei tule evankeliumille esteeksi, kun hän Timoteuksen kanssa kulkee, Timoteusta ei vieroksuta, juutalaisen äitin poika ja ympärileikattu juutalainen. Saa olla yhteydessä, eli ympärileikkaus evankeliumin tähden. Ja ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä luvussa 9 ja kesä 20-23 Paavali opettaakin meitä näin, millainen hän on evankeliumin tähden. Voittaakseni hänen omikseen, eli Jeesuksen omikseen. Juutalaisia olen näille ollut kuin juutalainen. Voittaakseni lainalaisina eläviä olen ollut kuin lainalainen, vaikka en olekaan lainalainen. Voittaakseni ilman lakia eläviä olen näille ollut kuin eläisin ilman lakia, vaikka en olekaan Jumalan lakia vailla. Onhan minulla Kristuksen laki. Voittaakseni heikkoja olen näille ollut heikko, kaikille olen ollut kaikkia, jotta pelastaisi edes muutamia. Kaiken tämän teen evankeliumin vuoksi, jotta olisin itsekin siitä osallinen. Kyllä tämä kutsuu meitä minun mielestä siihen, että me otetaan huomioon toisia ihmisiä. Evankeliuminkin tähden ja nimenomaan sen tähden. Että me ei tavallaan niin kuin ajatella, että minä olen tällainen, mulla on oikeus olla tällainen, ja tämä malli, millä minä toimin, on ainoa oikea malli. Se ei näytä sopivan millään tavalla tähän Paavalin opetukseen. Hän leikkaa Timoteuksen toisella lähetysmatkalla ympärileikkaa sen tähden, ettei hyväksyä siis juutalaiset hänen yhteyteensä. Ja nyt hän laajentaa täällä ensimmäisessä korinttilaiskirjassa sitä näkökulmaa meille,
että evankeliumin tähden sinä ja minä ei teeskennellä, jos me otetaan huomioon toisia ihmisiä, heidän käyttäytymistapoja ja huomioidaan heitä. Eli me saadaan luotua yhteys. Ja yhteys luo vuorovaikutusta. Ja vuorovaikutteisuus antaa mahdollisuuksia. Niin aivan maallisissa, inhimillisissä asioissa kuin hengellisissä asioissa. Ja näin rohkinen ajatella Paavalilla on tässäkin erittäin terve ja hyvä näkökulma. Sitten jatkuu luku 16. He kulkevat sitten kaupungista kaupunkiin ja ilmoittivat samalla uskoville apostolien ja vanhempien Jerusalemissa tekemästä päätöksestä, velvoittain heitä noudattamaan niitä. Seurakunnat vahvistuvat uskossa ja kasvoivat päivä päivältä. Ja niin kuin mainitsin tästä Jerusalemin kokouksesta, puhuin tuossa osassa 5. Ja nyt menee tämä viesti mukaan. Mitään taakkaa ei panna, mitä lakiteta. Laki vaatii pelastuakseen ympärileikkaus ja niin edespäin. Lain noudattaminen. Nämä seikat, mitkä jo aikaisemmin mainitsin, päätettiin ja sitä viestiä viedään nyt seurakunnille eteenpäin ja kehotetaan niitä asioita välttämään. Ja sitten he jatkoivat matkaa Frygian ja Galatian halki, sillä Pyhä Henki esti heitä julistamasta sanaa Aasian maakunnassa. Ja tässä näette näitä paikkoja. Frygia, jatkovat Frygian maakunnan halki. Ja Aasiassa ei sallittu, että olisi julistettu evankeliumia. Ja mä rohkenen ajatella, että kun ensimmäiselle lähetysmatkallekin lähettiin rukouksen ja paaston kautta. Heidät lähetettiin rukouksen ja paaston kautta, kätten päälle panemisen kautta. Niin mä en epäile hetkeäkään, etteikö Paavalilla ja kumppaneilla ollut suunnitelma. He olivat käyttäneet omaa ymmärrystä, laatineet reittisuunnitelman, pyytäneet rukouksia paastossa, että Jumala siunaa sen, ja näin lähtivät ensimmäisetkin lähetysmatkalle. Miksi eivät olisi jotakin samaa tehneet, kun lähtivät toiselle matkalle, vaikka sitä erikseen mainita. Ja nyt sitten kuitenkin Jumala puuttuu niiden peliin. Siihen peliin. Ja mä luen tästä vielä luvesta 16 ja 70. Mä oon otsikonut tämän dian suunnitelmallisuus, yllätyksellisyys ja alttius. Mysian puolelle tultuaan, eli Mysian näkyy tässä, se kartta on nekin puolella. Mysian puolelle tultuaan he yrittivät lähteä Bituniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut sitä. Ja niin he kulkivat Mysian kautta ja tulivat Troakseen. Yöllä Paavali näki näyn, makedonialainen mies seisoi hänen edessään ja pyysi, tule meren yli tänne Makedoniaan ja auta meitä. Kun Paavali oli nähnyt tämän näyn, me hankkiudumme heti lähtemään Makedoniaan, sillä ymmärsimme, että Jumala oli kutsunut meidät tulistamaan evankeliumia siellä. Suunnitelma oli tehty. Lähdettiin liikkeelle. Jumala rupesi vaikuttamaan toisia ajatuksia. Vahvisti sen tälle lähetysporukalle ja he olivat valmiit muuttamaan suunnitelmaa. Ja mä koen jotenkin, että Raamatun ilmoituksessa tulee semmoinen näkökulma, joka kutsuu meitä vastuuseen, kun me suunnitellaan elämää. Aivan sama onko se työtä tai jonkin opiskelua tai tulevaisuuteen liittyvä. Se on ehdottoman tärkeää. Saadaan käyttää ymmärrystä, me saadaan jopa toivoa, me saadaan unelmoida. Me tarvitaan niitä. Ja jättää rukouksenne Jumalalle. Ja sanoa Jumalalle, että puhu mulle niin selvästi, että mä ymmärrän. Jos sinä tahdot, että mä toimin jollakin toisella tavalla. Mutta mä ymmärrän näin ja tällä tavalla mun elämäni suunnittelee. Ja mä luulen, että tää on Jumalalle niin kuin mieluinen näkökulma. Ja me ollaan siinä alttiita sitten toimimaan toisin, jos Jumala näin kutsuu. Kun mä ajattelen nyt itseäni ja mä valmistaudun johonkin raamattotunnille, niin mä en voisi kuvitellakaan, että mä lähden sinne. Mä tiedän, joku toinen ehkä voi tehdä sen, että mä lähtisin sinne täysin valmistautumattomana ja ajattelisin, että Jumala antaa mulle sanoman siihen iltaan. Mä en usko, että se toimisi mun kohdalla.
vaan Jumala kutsuu näkemään vaivaa, tutkimaan, penkomaan Raamattua, rukoilemaan, löytämään oivalluksia, panemaan ylös niitä ja loppujen lopuksi kasaamaan siitä jotakin. Ja sitten mä oon rukoillut tällä, jos pitää puhua jostakin muusta, niin niin selvästi sano se mulle, tavalla tai toisella. Toisen ihmisen kautta, anna ajatuksiin, anna laulun jonkun sanan puhutella, josta mä saan kiinni siitä narun päästä ja mulle anna alttius sitä seurata. Tää on yhden käden sormilla laskettavissa, eikä edes kaikkia tarvitse käyttää. Kuinka monta kertaa se on toteutunut. Ja se on ollut suuri ja pyhä hetki minulle, kun on niin käynyt. Ja tähän mä rukoilen alttiutta yhä enemmän, että me ollaan valmiita sitten, ihan niin kuin tämä Paavalin toisen lähetysmatkan porukka, muuttamaan suunnitelmia, jos Jumalalla on jotakin muuta varattuna meidän kauttamme. Tekemistä, sanomista, tukemista, rukoilemista tai niin edespäin. Eli tällainen alttius. Jaakobin kirjeen luvussa 4, käytän tätä vanhempaa käännöstä tästä, koska se on, mulle tuntuu paljon asevammalta. Kuulkaa te, jotka sanotte, tänään tai huomenna lähdemme siihen ja siihen kaupunkiin ja viivymme siellä vuoden ja teemme kauppaa ja saamme voittoa. Te, jotka ette tiedä, mitä huomenna tapahtuu, sillä mikä on teidän elämänne, savu te olette, joka hetkisen näkyy ja sitten haihtuu. Sen sijaan, että teidän tulisi sanoa, jos Herra tahtoo ja me elämme, niin teemme tämän tai tuon. Ja tämä Paavalin sanoma ei ole ristiriidassa ollenkaan, tämä Jaakobin sanoma ei ole ollenkaan ristiriidassa Paavalin sanoman kanssa. Jaakob päättää, jos Herra tahtoo ja me elämme, niin teemme tämän tai tuon. Olemme suunnitelleet tekevämme näin, ja Herra, jos on sun tahto, niin tämän suunnitelun mukaan mennään eteenpäin. Ja tämä on vastuuta ja samalla se on vapautta. Vapautta olla Jumalan edessä, Jumalan lapsena, etuoikeutettuna kuulemaan tavalla tai toisella hänen äänensä ja toimimaan myös toiseen. Sitten matka jatkuu ja ne tulevat Filippiin. Eli tuon näyn kautta, joka Paavali yöllä sai, makedoninen mies tuli ja sanoi, tule tänne. Mennään sinne Euroopan puolelle. Ensimmäistä kertaa mennään nyt kristillisen sanoman kanssa Euroopan puolelle. Mennään parin kaupungin kautta ja sen jälkeen tullaan Filippin kaupunkiin. Ja Paavalin aikana Filippi oli tämmöinen roomalainen varuskuntakaupunki. Se oli roomalainen siirtokunta. Siellä oli hyvin vähän juutalaisia. Ja nyt voidaan tehdä semmoinen huomio, että siellä ei ollut synagogaa. Ja synagoga voitiin perustaa, jos oli 10 juutalaista miestä kaupungissa. Ja tämän näkökulman mukaan, mitä ilmeisemmin tuossa Filippin kaupungissa ei ollut 10 juutalaista miestä. Ja nyt me luetaankin luku 16 ja kestä 13. Sapattina menimme kaupungin ulkopuolelle, siis ei synagoga. Sapattina menimme kaupungin ulkopuolelle joen rantaan. Arvelimme, että siellä olisi rukouspaikka. Istuudumme sinne ja puhuimme naisille, jotka siellä oli koolla. Meitä kuuntelemassa oli myös muuan Lyydia, Jumalaa pelkäävä nainen, joka oli kotoisin Tyatirasta ja kävi kauppaa purppurakankailla. Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vastaan se, mitä Paavali puhui, ja hänen perhekuntansa kastettiin. Lyydia oli ensimmäinen ei-juutalainen, joka kerrotaan, että ottaa vastaan Jeesuksen ja hänet kastetaan. Ja tämä on siis Euroopassa ensimmäinen. Ja tämä on mun mielestä niin upea näkökulma siitä, miten pyhä henki, Herra itse, käyttää Jumalan sanaa tärkeimpänä välineenä, kun hän kirkastaa Kristusta, Jeesusta, ja synnyttää uskoa. Eli romalaiskirjeessä 10:17 Paavali sanoikin, usko syntyy kuulemisesta, mutta kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Sen takia mä rohkaisen, että ei ikinä hylätä sitä,
että jos pidät seurapuhetta tai puhut jossakin, niin kannattaa ottaa Jumalan sanasta vähintään aasinsilta siihen puheeseen. Kannattaa käyttää Jumalan sanaa, koska mä rohkenen ajatella, että se on edelleen Jumalan pyhän hengen tärkein väline. Saa pyytää viisautta, millä tavalla voisin sen ottaa esille, nostaa esille. Millä tavalla se, mä voisin huomioida sen kuulijakunnan, niin kuin Paavali aikaisemmin kävi läpi, otti huomioon ne, kelle hän puhui. Mutta hän tinkimättömästi pitikin sitä sanomasta, armon ja totuuden sanomasta, jonka keskuksessa oli koko ajan ristiinnaulittu ja ylösnoussut. Meidän pelastaja ja vapahtaja, Jeesus Kristus. Ja nyt tuolla paikalla, joen rannalla, on naiset. Paavali rupeaa julistamaan. Ja Jumala avaa Lyylian sydämen. Haluan korostaa, Jumala avaa Lyylian sydämen ja hän ottaa vastaan sen, mitä Paavali julistaa. Ja hän tulee uskoon, hän kastetaan. Ja hän liittyy näin seurakuntaan. Eli ydinjuttuna tässä on, Herra avasi hänen sydämensä. Ja mitä Jumala käytti? Paavalin julistamaa sanaa. Pyhän hengen tärkeintä elementtiä. Uskon, että näin tänäkin päivänä Jumala tahtoo toimia. Jeesus itse sanoo Johanneksen evankeliumin luvussa 6 ja kesä 37, ja vielä otan jakeen 44. Kaikki ne, jotka Isä minulle antaa, tulevat minun luokseni, ja sitä, joka luokseni tulee, minä en aja pois. Valtava lupaus Jeesukselta. Jotka Isä minulle antaa. Lyydia, Jumala antoi Lyydia tulla Jeesuksen yhteyteen ja sisälle pelastukseen. Ja sitä, ja Jeesus vakuuttaa Lyydialle ja meille kaikille, että vaikka me epäonnistuttaisiin, me ollaan keskeneräisiä, niin Jumala ei aja meitä pois, kun me ollaan tuolla lähteellä, joka on ristin juurella, jossa on armo ja sen ydin anteeksi antamus. Ja edelleen Johannes 6 ja 4. Ei kukaan voi tulla minun luokseni, ellei Isä, joka minut on lähettänyt, vedä häntä. Sen, joka tulee, minä herätän viimeisenä päivänä. Eli ihmisen pelastuminen. Mä nautin siitä, että Raamattu ei tee kaavaa siitä. Vaan Jumala johdattaa meitä eri tavalla. Tuolle portille, joka on Jeesus Kristus. Eri tavalla, eri aikoina. Meidän ei kannata projisoida omia kokemuksia toisiin niin, että me vaaditaan toiselta samaa kuin minulta. Yhteistä meille on se, että me tunnustamme minun Herrani ja minun Jumalani, Jeesus Kristus. Ja tällä tavalla ihmisen pelastuminen, uskoon tulo, jollekin se voi olla tällainen, että sen tiedostaa ajan ja paikan, niin kuin minulla on. Mä tiedän ihan tarkkaan paikan, missä mä tulin uskoon ja niin edespäin. Mun vaimolla on ihan erilainen tie. Hän on varttunut Lapolla vanhan Parhumäen kristillisellä opistolla, asunut siellä 15-vuotiaaksi asti, ollut seuroissa koko ajan ja saanut elää hyvin turvallisessa ja rakkaudellisessa ympäristössä. Ja sitten myöhemmällä iällä oivaltaa, mitä Jeesus hänelle merkitsee. Ja meillä molemmilla on sama tunnustus. Minun Herrani ja minun Jumala. Ja reitti on ihan toinen. Ja tämä on ihanaa, että siitä ei jää kaavaa. Mutta se tunnustus, joka meidän suustamme lähtee, se on yhteinen. Ja se on Jeesus Kristus. Ja näin siis se on Jumalan aktio. Jumalan aktiivisuus ja ihmisen reaktio. Kun mä ajattelen, tämmöistä puhutaan niin sanotusta ratkaisukristillisyydestä, niin mä hyväksyn sen, kun siinä ajatellaan tämä Lyydian näkökulma, että Jumala avaa ja mitä Lyydia tekee. Hän vastaanottaa sen sanon. Mutta jos puhutaan oikein ratkaisusta niin kuin syvällisesti, siis vielä kerran, mä ymmärrän mitä sillä tarkoitetaan, ok, mutta Jumala on ratkaissut jo kaiken Golgatalla. Hän on ratkaissut koko maailman syyllisyyskysymyksen. Ja nyt hän Jumalan sanaa käyttäen
ja Pyhää Henkeä käyttäen avaa tuon sanan niin, että ihminen voi ymmärtää sen ja kokea tarvitsevansa sitä. Ja mitä hän voi tehdä? Mä sanoisin kaksi asiaa. Hän voi ottaa sen lahjan vastaan, kiittää ja ylistää, tai hän voi työntää sen pois, eli sulkea sydämensä. Nehän pystyy tekemään. Lyydia teki sen, mikä oli Jumalan suurin toive. Hän oli auki Jumala edessä. Hän oli avoin Jumala edessä. Ja sinne Jumala ilmestyi. Tämä on minusta semmoinen tämä apostolien 16 aivan niin kuin jotenkin tämmöinen klassinen esimerkki siitä, miten Jumala toimi. Sitten jatketaan toista lähetysmatkaa ja mennään luvussa 16 ja kesä 16 siitä eteenpäin. Ja se kertoo, kuinka Paavali on ja Silas on vankilassa. Eli ne on edelleen Filippissä ja sitten kun taas olimme menossa rukouspaikalle, kohtasimme orjatytön, jossa oli tietäjä henki ja joka ennustelemalla hankki isäntäväelleen hyvät rahat. Tyttö lähti Paavalia meidän muiden perään ja huusi, nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita ja osoittavat teille pelastuksen tien. Näin teki useana päivänä, kunnes Paavali menetti kärsivällisyytensä. Kääntyi ja sanoi hengelle, Jeesuksen Kristuksen nimessä minä käsken sinua, lähde hänestä. Siinä samassa henki lähti. Tämä on hyvin mielenkiintoinen ja samalla haastava näkökulma. Ja olen laittanutkin yhdeksi ranskalaiseksi viivaksi, mitä tapahtuu tuossa tilanteessa. Tämä tyttö puhuu totuutta valheen hengessä. Jeesuskin sanoi, että riivaajatkin uskovat ja vapisevat. Eli se, että joku puhuu ja ylistää, että nämä ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, niin kuin tässä esimerkissä, ei tarkoita ollenkaan sitä, että se lähde, joka tämän tekee, olisi puhdas, vaan päinvastoin. Ja sen tähden mä rohkenen ajatella, että kun mä ymmärrän, että koko seurakunnan tämmöinen toiminnan teologia on Raamatun opetuksen mukaan hyvin pitkälle armolahja teologia. Jokainen on kutsuttu, jokainen annetaan oma varustus eli lahjat, siihen palvelutehtävä, ne on erilaisia, jollekin näkyvämpiä, toiselle näkymättömämpiä, ja Raamattu antaa usein näkymättömämmälle suuremman arvon, koska se mahdollistaa näkymän toiminnan. Rukoileminen, avustaminen, antaminen, kaikki sanoja karisma, armolahja, Uuden testamentin alun tekstissä kreikassa. Ja yksi näistä lahjoista on henkien erottamisen lahja. Ja mä toivoisinkin, että kun Raamattu kehottaa meitä anomaan armolahjoja seurakunnan rakennukseksi, yhteiseksi hyväksi, tämän ruumiin rakentumiseksi toinen toistemme kautta, Jumalan pidennetyn käsivarren kautta, niin me pyydettäisiin tämmöistäkin lahjaa, että me osattaisiin erottaa. Mä rohkenen ajatella, että yhä vaikeampaa aikaa kohti mennään, jossa tämä lahjan käyttö on ehdottoman arvokas, erittäin arvokas. Mutta mä nostan sen rinnalle ja oikeastaan yläpuolelle. Meille jokaiselle tutun välineen erottaa, mikä on totta ja mikä ei, on Jumalan sanan tunteminen. Ja siksi mä iloitsin, että sä oot tänä iltana täällä. Me saadaan kaikki yhdessä olla oppimassa jotakin siitä, mitä Paavalin toinen lähetysmatka meille voi kertoa. Samalla rukoilla, että se mikä on Jumalan mielenmukaista, se saisi jäädä meidän mieleemme ja sulautua meihin ja olla meille rohkaisemme. Mutta tämä näkökulma, Jumalan sanan tunteminen, ja se, että me voitaisiin erottaa valhe ja totuus aivan Jumalan pidennetyn käsivarren kautta, eli hänen antamansa lahjan kautta, niin rohkenen ajatella, sille on tilausta tänä päivänä ja tulevaisuudessa. Toisen näkökulman otan Paavalista ja Silaksesta. Ne olivat vankilassa. Ja mitä he tekivät, kun he olivat vankilassa? He laulavat virsiä
ylistyslaulu. Se, että oli tuota tytöltä ajanut Paavalisen hengen pois, se tuotti muretta näiden isännilleen, tuon tytön omistajille, koska he eivät enää saaneet tuloja tuon tytön ennustamisen kautta. Niinpä isännät päätti mennä kaupungin valtuuston tai hallituspiste puheelle ja sanoi, että nämä kaverit villitsee porukoita täällä ja opettaa semmoisia juttuja, mitä meidän ei juutalaisina oikein hyväksy. Ja sen jälkeen sitten piestään apostolit taas kerran oikein kunnolla ja sen jälkeen heitetään vankilaan ja vanginvartija päättää vielä, että se pistää perimmäiseen tyrmään ja jalkapuuhun, että pojat pysyy varmasti paikalla. Ja siellä rupeaa Paavali ja Siilas laulamaan ja saavat kokea jotakin sellaista, mitä ei voi selittää loppuun saakka, vaan ainoastaan elää todeksi. Ja Paavali opettaakin toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 4 tällaisia jännitteitä, jotka on ennenkin ottanut esille, eli elämän jännitteitä. Ja hän aloittaa tällä tavalla, toisessa korintolaiskirjeessä luvussa 4 ja kestä 7 eteenpäin. Tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta nähtäisiin tuo valtavan voiman olevan peräisin Jumalasta, eikä meistä itsestämme. Me olemme kaikin tavoin, sitten aloittaa, ahtaalla, mutta emme umpikujassa. Olemme neuvottomia, mutta emme toivottomia. Vainottuja, mutta emme hylättyjä, maahan lyötyjä, mutta emme tuottuja. Siis päinvastaisia asioita, jännitteitä, joita mun mielestä ei saa yrittääkään laukasta. Vaan joiden keskellä voi kokea sen ihmeen. Neuvoton, mutta ei toivota. Vainottu, mutta ei hylätty. Paavali ja Siilas rupeaa laulamaan. Mä rohkenen ajatella, että joku on niin kuin nostattanut täältä sisältä. On ollut semmoinen tunne, että nyt täytyy ylistää ja kiittää Jumalaa. Mitä he tekivät? He Jeesuksen omien sanojen mukaan kärsivät hänen nimensä tähden. Ja jos me katsotaan suurinta ristin kantamisen ydintä, niin Raamatun näkökulmasta, evankeliumin näkökulmasta, se ei ole, vaikka mä ymmärrän, että se voidaan näin joskus ottaa puheessa esillekin ja sanoa, ja siihen voidaan samastua, että se voi olla sairaus tai joku muu raskas taakka elämässä, ja sitä sanotaan ristiksi. Mutta Raamatun näkökulmasta se lähtee liikkeelle siitä, että ihminen joutuu Jeesuksen nimen tähden ja sen tunnustamisen tähden kärsimään. Se on Raamatun näkökulma. Ja nyt nämä kaverit joutuu, mutta ne ei ole yksin. Vai hän, jonka nimen tähden he kärsii, on heidän kanssaan vankilassa ja heidän ihon alla. Ja kaverit ylistää Jumalaa. Sehän on ihme. Ja mitä sitten tapahtuu? Jumala yllättää. Yhtäkkiä käy niin, että kaikilta putoaa kahleet, ei pelkästään Paavalilta ja Silaksesta, vaan koko vankiporukalta, ovet keilahtaa auki ja tapahtuu Jumalan puhuttelu koko vankiporukalle, näin rohkenen sanoa. Miksi? Koska he eivät lähde pakenemaan tämä muukaan porukka, vaikka se on täysvahdollisuus. Nyt joku on vaikuttanut. Paavali ja Siilaksen ylistys ja kiitos Jeesuksen nimi. Ovet lähtää auki. Kaverit on kosketettuja. Vanginvartija meinaa heittäytyä miekkaansa. Paavali sanoo, että tee mitään pahaa. Mulla on kaikki täällä. Kukaan ei lähtenyt minnekin. Ja sitten vanginvartija tulee. Herra, mitä minun pitää tehdä? Voi kun mä toivoisin, että näitä sanoja kyseltäisiin laajasti tänä päivänä, tässä rakkaassa Suomen maassa ja ympäri maailmaa. Herrat, mitä minä pitää tehdä, että minä pelastuisin? Yksinkertainen vastaus. Usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Sinä ja sinun perhekuntasi. Se on siinä. Herra Jeesus, minä uskon. Mä tunnustan, mä tarvitsen sinua. Mä oon syntinen, mä oon keskeräinen. Mä oon sun oikeudenmukaisen tuomion alainen.
mutta mä luotan, että sä oot kärsinyt sen mun puolesta. Ja mä saan anteeksi. Mä uskon Herra sinua. Ja silloin sisällä. Pelastuksessa. Toivossa. Ilossa. Näkökulmissa, jossa ajallinenkaan elämä ei voi riistää toivon näkökulmaa ihmiseltä. Näin Paavali sai kokea jotakin aivan erityistä, mutta he olivat vainottuja. Ja haluan nostaa tähän nyt sen ajankohtaisen näkökulman, kuinka kristityt ovat tänä päivänä maailmassa kaikkein vainotuin ryhmä. Siis kaikkein vainotun ryhmä, tämä jatkuu. Me täällä Suomen lintukodossa ollaan niin kuin aika tavalla autuaalisen tietämättömiä tästä, jos me ei olla semmoisien kanavien äärellä, jotka luotettavasti tästä meille kertoo. Valitettavasti meidän valtamedia pitää todella vähän esillä tätä näkökulmaa, kuinka kristittyjä vainotaan ja he menettävät henkensä eri puolilla maailmaa. Ja tässä on viimeisen Open Doors-järjestö, joka on 1950-luvulla perustettu, hyvin turvallinen ja luotettava kanava sille, kuinka kristittyjä tänä päivänä maailmassa vainotaan. Ja tämä on niiden tekemä lista, jossa tarkastellaan kristittyjen vainoa maailmalla 2020. Ja yli 260 miljoonaa kristittyä kokee vakavaa vainoa tämän listan mukaan. Ja tuossa näkyy tummemmalla, missä vainotaan eniten. Pohjois-Korea on kaikkein pahin paikka. Ja sitten vaalenee, silloin kun vainot ei ole niin suuria. Mutta jos me suhteutetaan koko maailmaan, niin kristityt ovat ahtaalla tänä päivänä. Ja meitä kutsutaan rukoilemaan vainottujen kristittyjen puolesta. Ja on turvallisia kanavia, että voi vaikka taloudellisesti tukea Open Doors-järjestö, Martturien ääni Suomessa, niin että siellä saadaan auttaa niitä, jotka ovat uskossa tähden tuomittuja, esimerkiksi palkkaamalla asianajaja. Ihmisillä ei ole missään tapauksessa varaa siihen. Ja on onnistunut tapauksia, missä on päästy pois vankilasta ja tuomion alta. Ja tällä tavalla me voidaan muistaa näitä kristittyjä veljiä ja sarja ympäri maailmaa, mutta rukoukseen meitä kutsutaan. Ja jotenkin mä ajattelen, että kun Jeesus sanoi, että teille on opetettu rakasta lähimmäistäsi ja vihaa vihamiestäsi, mutta minä sanon teille, rakastakaa lähimmäisiä ja rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Niin mitä tapahtui tuolla Paavalin toisella lähetysmatkalla? Jumala mursi vanginvartijan sydän. Hän otti vastaan Jeesuksen. Hän vei heidät kotiinsa, pesi porukot ja roskahaavat. Heidät kastettiin heti. He tuli sisälle seurakuntaa. Ja tätä mä rukoilen, että ne, jotka vainoavat, niin he saavat Jumalan ihmeidenkin näkemisen kautta tulla puhutelluksi tänä päivänä. Ja sen kautta päästä sisälle pelastukseen. Ja tulisivat niin kuin tuo vanginvartija Jeesuksen Kristuksen nimen tunnustajaksi ja todistajaksi. Siksi mun rukoukseni on tänä päivänä, Herra, anna vainotulle se yliluonnollinen rauha, minkä vain sinä voit ihmisen sisimpään laajuttaa. Ja tee ihmeitä ja vapauta heitä niin, että ne, jotka seuraavat sitä läheltä ja vainoavat heitä, tulevat puhutelluksi, murtuvat niin kuin tuo vanginvartija ja pääsevät sisälle pelastukseen. Ja nyt me toteutetaan Jeesuksen vuorisadan kehotusta. Ja Paavali sanoo muistaakseni roomalaiskirjoituksessa 12, siunatkaa, älkääkä kirjoitko. Siihen meidät on kutsuttu. Mutta tänä päivänä ajankohtainen sama asia, mitä Paavali ja Silas kokivat toisella lähetysmatkallaan Filippin kaupungissa. Seuraavana aamuna näiden vankilatapahtumien jälkeen tuo Filippin kaupungin hallitusmiehet lähetti oikeudenpalvelijoita tuomaan sanaa ja tuolle vanginvartijalle, että päästä ne miehet vapaiksi. Vartija kertoo Paavalille ja Silakselle sen sanan, mutta mitä Paavali tekee?
Hän on Rooman kansalainen. Täysverinen juutalainen ja täysin Rooman kansalainen. Se on ollut hänellä syntymästään saakka, niin kuin hän sanoi, vanhempien kautta. Ja nyt Paavali sanoo tällä tavalla. He ovat tutkimatta ja tuomitsematta julkisesti ruoskittaneet meidät Rooman kansalaiset ja heittäneet meidät vankilaan. Nytkö he vähin äänin toimisivat ja toimittaisivat meidät täältä pois? Ei, tulkoot itse päästämään meidät täältä. Oikeudenpalvelijat veivät Paavalin vastauksen hallitusmiehille ja nämä säikähtivät, kun kuulivat miesten olevan Rooman kansalaisia. He tulivat vankilaan, puhuivat suostutellen ja saatettuaan miehet ulos pyysivät heitä lähtemään kaupungista. Paavali piti jämptisti kiinni oikeuksistaan silloin, kun he eivät edes auttaneet evankeliumin asian eteenpäin menemistä, vaan sitä totuutta, joka vallitsi yhteiskunnassa nyt tässä tapauksessa lain mukaan. Hän piti kiinni niistä oikeuksista. Hän oli Rooman kansalainen, hän on nämä oikeudet ja hän voi toimia niiden mukaan. Te olette rikkonut näitä oikeuksia, saatte tulla itse päästä pois täältä ja anteeksi pyytökin olisi paikallaan tässä tilanteessa. Ja näin Paavali on niin kuin jämpti kaveri. Jotenkin nautin Paavalilla on semmoinen evankeliumi, että hän tekee vaikka mitä. Mutta sitten kun on tämmöisestä yhteiskunnallisesta asioista kysymys, hän on jämäkkä kaveri. Hän pitää kiinni oikeuksistaan niin kuin meillä kaikilla on oikeus pitää. Ja tätä Päivi Räsäsen esimerkkiä on käyttänyt jo aikaisemmin näillä apostolien tekojen luennolla esillä. Hän pitää kiinni oikeuksistaan. Hänellä on täys oikeus, perustuslaillinen oikeus, kirkkojärjestyksinen oikeus ja puhumattakaan Raamatun näkökulma oikeus ottaa kantaa siihen, miten yhteiskunnassa vaikuttaa tänä päivänä, kun puhutaan Raamatun näkökulmasta ja arvioinnista suhteessa tasa-arvoisiin avioliittolakeihin ja muihin. Hänellä on täysin pitävät argumentit. Ja huomatkaa se, että hän ei ole koskaan tuominut ihmistä. Ei ihmisarvoa halveksi. Ei koskaan. Vaan hän on tuonut Raamatun ilmoittavan näkökulman näihin polttaviin kysymyksiin. Kun mitään muuta ääntä tässä yhteiskunnassa ei juuri ole. Nyt kysytään meillä näitä rajoja, jotka Paavali aikana pelasi Filippin kaupungissa, kun Paavali piti oikeuksistaan kiinni. Toivotaan, että Suomi on edelleen oikeusvaltio. Ja kun ajatellaan tuota Paavalin yhteiskuntaa, Rooman supervaltaa, niin tosiasia on se, että nämä perusoikeudet, jotka meillä Euroopassa on ollut, ja tänäkin päivänä on ainakin kirjoitettuna EU:n tämmöiseen perusajatukseen tavalla tai toisella, niin on se, että me voidaan nähdä, että ne on tulleet juutalaiskristillisistä arvoista, siis eurooppalaiset tämmöinen demokraattiset näkökulma, juutalaiskristillisistä arvoista, roomalaisista oikeudesta ja kreikkalaisesta sivistyksestä ja kulttuurista. Näistä on rakennettu länsimainen järjestelmä. Ja näiden ytimessä on koko ajan kiinni EU:n tämmöisen demokratian ja Euroopan demokratian perusoikeuksien rauha, ihmisoikeudet, sananvapaus ja uskonnonvapaus. Ja pidetään kiinni näistä. Jos me ei pidetä kiinni näistä, niin meidän ajetaan nurkkaa, marginaali. Näin se vaan tapahtuu. Se, joka vallitsee ja hallitsee, se käyttää sitä. Valitettavasti myös negatiivisessa mielessä. Meidän ei kaikkien tarvitse olla päivässä. Ei missään tapauksessa. Vaan ollaan Olli ja Matti ja Tiina ja Veikko ja ollaan omalla paikalla, omalla persoonan kautta. Mutta tänä päivänä meitä kutsutaan elämään näkyvästi kristittyinä, rukoilemaan, että voidaan tehdä se rakkaus edellä. Armo ja totuus molemmat. Näin rohkenen ajatella ja jotenkin tämä Paavalin toisen lähetysmatkan näkökulmat rohkaisee nimenomaan tähän ja rukoillaan tämän Päivi Räsäsenkin puolesta, että suomalainen oikeusjärjestelmä säilyttäisi sen, että on sanan ja uskonnon vapaus ja sillä tavalla ei mene tästä. Tämä oli
en muista näytinkö tämä jo aikaisemmin. Tämä oli seurakuntalaisissa 7. päivä marraskuuta 2019, niin 32 kirkolliskokousedustajaa vetoaa vapaan keskustelun puolesta. Ja tämä oli loistava homma, tämä liittyy justiin tähän päiväteltä juttuun. Eli 32 kirkolliskokousedustajaa halusivat, että suomalaisessa yhteiskunnassa säilytetään perusoikeudet koko ajan. Eli kansalaiset saa ilmaista vapaasti ajatuksiaan, toisiaan loukkaamatta, vihaamatta, mutta niiltä peruslähtökohdilta, jotka on perusteltuja ja kestäviä arvoja. Mäkin en puhu, haluaisin, että tähän tänä päivänä me ei puhuttaisi niin kuin kristittyinäkään, kun ajatellaan Raamatun läpi maailman seuraamista, niin tämmöisistä konservatiivista arvoista. Mä haluaisin, että me puhuttaisiin kestävistä arvoista. Arvoista, jotka ovat kestäneet 2000 vuotta ja pidemmäänkin. Ne on kestäviä arvoja. Ne ovat kantaneet ja luoneet pohjan, niin kuin äsken viittasi, eurooppalaiselle kansojen yhteyteen, vaikka siellä on melskattu ja tapeltu, niin kuitenkin se on se pohja. Ja meillä tässä rakkaassa Suomessa. Okei, sitten matka jatkuu Filippistä, Amfipolin ja Apollonian kautta Tessalonikaan. Ja Tessalonikassa on synagoga, ja meille kerrotaankin, että tapansa mukaan Paavali meni synagogaan. Hän aloitti aina juutalaisille ensin, sitten myös kreikkalaisille, eli ei-juutalaisille. Näin hän meni, aloitti sieltä Tessalonikan synagogasta. Mitä hän teki? Lähtien kirjoitti. Hän selitti heille, että Jeesus on Kristus, jonka piti kärsiä ja nousta ylös kuolleista. Koko ajan Paavali perustelee Jumalan sanan lupaukset, kuinka ne täyttyvät ja kuinka Kristuksen täytyi kuolla, että Jumala tuli sovitetuksi ja kuinka Jumala vahvisti sen Jeesuksen ylösnousemisella. Hän elää tänä päivänä ja tuo vapahtaja on kohdattavista ja se tahtoo kohdata. Paavali opetti tänä päivänä teidät ja tänä päivänä se tahtoo kohdata meidät ja niin paljon ihmisiä kuin mahdollista. Sisään pelastukseen Jumalan valtakuntaan. Heitä kuunnellaan, osa ottaa vastaan, tapahtuu se mikä on tänäkin päivänä. Osa torjuu. Paavali ja Silas joutuu koville, joutuu jatkamaan matkaa ja menevät Beroiaan. Ja Beroissa kerrotaan sitten porukasta, että juutalaisista, että he olivat tämmöisiä alttiimpia. Ja mitä he teki? He rupesivat katsomaan kirjoituksesta, pitääkö se paikkansa, mitä Paavali sanoi. Ja nyt he meni oikealle lähteelle ja taas tulee pieni herä. Kunnes Tessalonikan porukka kuulee, että Beroiassa tapahtuu hyviä asioita, puhutaan Paavalin näkökulmasta, ne tulee paikalle ja pistää peli poikki. Ja näin Paavali joutuu pakenemaan ja veljet vie sitten hänet saattajat rannikkaan myöten Ateenaan ja oikeastaan sinne vähän mennään tuonne Ateenan tapahtumiin tässä vaiheessa. Ja luvussa 17 Paavali, meille kerrotaan tällä tavalla, Luukas kirjoittaa. Odotellessaan Ateenassa matkakumppaneitaan Paavali näki joka puolella kaupunkia epäjumalan kuvia. Ja tämä sai hänet kuohuksi. Muutamat epikurolaiset ja stoalaiset filosofit ryhtyivät puheisiin hänen kanssaan. He veivät hänet mukanaan Areopagille ja sanoivat, saisimmeko tietää, mikä on se uusi oppi, jota sinä julistat? Paavali astui keskelle Areopagia ja alkoi puhua. Kun kiertelin kaupungilla ja katselin teidän pyhiä paikkojanne, löysin sellaisenkin alttarin, jossa oli kirjoitus tuntemattomalle Jumalalle. Juuri sitä, mitä te tuntemattomana palvotte, minä teille julistan. Tämä Areopagi, sehän on vieläkin nähtävissä, joka on käynyt Ateenassa. Joku ehkä käynyt tuolla Areopagilla. Tämmöinen kukkula Ateenan kaupungissa. Ja tuo Areopagi tulee Aresku, epäjumalan palvontapaikasta, tai nimestä. Areen kukkula. Siitä Areopagi. Ja sanotaan, paljon näkyy uutissakin ja muodataan Akropolis-kukkula. Niin se on se Akropolis-kukkula luoteispuolella.
Ja Kukkulalla toimi antiikin aikana, eli tuolloin Paavalinkin aikana, tällainen Areopagin neuvosto, se oli arvovaltainen tuomioistuin, joka valvoi muun muassa opetustointa. Ja kreikkalaiset ja tuoajan ihmiset olivat yleensäkin kiinnostuneita uusista ilmiöistä, ihan niin kuin ollaan tänäkin päivänä, kun tulee joku uusi ilmiö. Varmasti se kaikuu, joka tuli Paavalin tekojen kautta, ihmeettekin kautta, mitä Filippissä on tapahtunut. Vankilaovet aukeaa ja tapahtuu ihmeitä. Ja nyt ne ihmettelee. Mä uskon, että tämä on yksi semmoinen tekijä, joka on niin kuin ihmeen positiivinen vaikutus laajemminkin. Se toimii ikään kuin herättelevänä ihmisille, että mitä jotakin on tuolla semmoista, joka kiinnostaa, nyt pitää lähteä tuonne. Nyt tulee evankeliumille suuret mahdollisuudet, kun ihmiset tulee paikalle. Ja saadaan käyttää niitä elementtejä, kun Jumalan sana, joka oli niin kuin sanoin, pyhä ja tärkeä väline. Ja nyt nämä kaverit pyytää, että Paavali tulee tuolta heille puhumaan. Mutta miten Paavali lähtee liikkeelle? Se näki siellä, kun se kavereita odotteli, epäjumalan kuvia. Ja se niin kuin vähän, se pöyhistytti häntä, tuntui pahalta nähdä niitä niin paljon. Mutta miten hän kohtasi? Nyt viittaan siihen, kun hän ympärileikkoitti Timoteuksen juutalaisten täällä. Otin sen korinttilaiskirjeen kohdan, jossa hän on ollut kaikille kaikkea evankeliumin tähden. Niin hän aloittaa tällä tavalla, että kun minä näin sellaisen alttarin, joka oli tuntemattomalle Jumalalle, niin tästä Jumalasta mä haluan teille kertoa. Ei hän lähtenyt niin kuin sormi ojossa tuomitsemaan sitä kauheutta, joka häntä niin kuin raistelikin, vaan hän mietti, millä tavalla hän saa nämä kaverit kuuntelemaan sanomaansa. Mahtava aasinsilta. Minä näin alta. Se oli tuntemattomalle Jumalalle. Ja nyt minä kerron, kuka tuo tuntematon Jumala on. Äärimmäisen suuri viisaus. Saada kuulijat kuulemaan. Ei tuomitsemalla, vaan niille peliehdoilla. Viisautta käyttäen. Teillä on itsellä tämmöinen tuntematon Jumala. Nyt sillä on nimi. Minä kerron sen. Kaverit kuuntelee. Mikähän tuo on? Osaan menee. Uppoo täysin. Ja osaan haluaa torjua. Aivan niin kuin Lyydialle, Jumala avasi sydämen, hän otti vastaan. Mutta ei kaikki, valitettavasti. Syytä tähän me ei aina tiedetä se salaisuudeksi, mutta evankeliumia julistamme niin, että mahdollisimman moni voisi oppia tuntemaan Jeesuksen ja hänen kautta tulevan pelastuksen. Ja Paavali lähtee liikkeelle tällä tavalla ja sen jälkeen hän sitten tulee siihen käytäntöön. Hänen sanomassa eli julistuksessa Areopagilla viisaat miehet on ympärillä, koko se varmaan se neuvosto. Ja hän kertoo, että tämä on Jeesus ja Jumala ei ole se, joka tehdään ihmiskäsiin, se kertoo. Koska tehdään kaikki jumalat oli näin, hän ei sano näin, mutta ne oli ihmiskäsiin tehty. Kaikki. Ja hän kertoo, että Jumala on maa ja taivaan luoja ja kaikkivaltias. Ja sitten hän kertoo ristiinnaulistusta ja ylösnouseesta Jeesuksesta. Ja sitten hän tulee tuon armollisen näkökulman kautta totuuteen. Ja tämä on hyvin tärkeää, että me ei unohdeta tänä päivänä totuutta. Se on äärimmäisen tärkeää. Mihin ihminen tarvii armoa, jos ei tule totuutta? Se totuus ajaa ihmisen Jeesuksen luokse armon ja anteeksiantamuksen osallisuutta. Ja meidän ei pidä pelätä sitä totuuden sanomista. Ja Paavalikin päättää tällä tavalla tuossa luvussa 17 tuon Areopagin puheensa. Tai jakeen 30 lopusta tuo luvun loppuun. Ja nyt Paavalin julistusta. Hän, eli Jumala, hän vaatii kaikkia ihmisiä kaikkialla tekemään parannuksen. Hän on näitä määrännyt päivän, jona hän oikeudenmukaisesti tuomitsee koko maailman. Ja tuomarina on oleva mies, jonka hän on siihen tehtävään asettanut. Siitä hän on antanut kaikille takeet herättämällä hänet kuolleista. Niin ytimekkäästi, kirkkaasti,
armonne näkökulma ja totuus. Ja nyt ihmisillä on mahdollisuus olla niin kuin lyydiä. Avoimina ja ottaa vastaan pelastus lahjana. Ja olla tehdä maailman suurimman löydön. Jotkut kuulivat, jotkut eivät ottaneet vastaan. Ja näin. Tämä kulkee tänäkin päivänä. Armollinen, viisas lähtökohta julistukselle. Ytimenä Jeesus Kristus ja armo hänessä ja totuudellinen näkökulma, joka liittyy siihen, että Jumala on oikeudenmukainen tuomari. Kukaan ei tule sanomaan, kun käydään oikeutta, että hän on suvaitsematon tai rasisti, vaan jokainen ymmärtää, kun kaikki on avointa, että Jumala on äärimmäisen oikeudenmukainen. Kaikessa siinä, mitä hän tekee. Jos me ajatellaan, mikä ei olisi inhimillistä näkökulmasta oikeudenmukaista, se olisi armo. Jeesus tuomittiin syyttömänä, syyllisten puolesta. Jos ajatellaan inhimillistä näkökulmaa, niin se on epäoikeudenmukaisuutta. Mutta siihen Jumala oli valmis. Hän syyttömän tuomitsi syyllisten puolesta, niin että meidän syntimme tuomio on kärsitty. Sen teki vain sijainen Jeesus Kristus, joka synnyttömänä kelpasi syntijuhriksi ja meidän sijaiseksi kärsimään meille kuuluvan tuomio. Näin Jumala voi pyhyttää loukkaamatta rakastaa jokaista lyydiä ja jokaista miestä ja naista, joka on avoimen edessä ottaneet vastaan ja on sisällä arvossa. Meidän syntimme on tuomittiin Kristuksessa ja nyt Jumala voi pyhyttää loukkaamatta rakastaa jokaista, joka tämä ilosanoman uskoo ja Jeesuksen nimeä tunnustaa. Mulle tulee mieleen, en muista onko se tähän liittyen, mitä Paavali sanoi, että hän on määrännyt päivän, jona hän oikeudenmukaisesti tuomitsee koko maailman ja tuomarina on oleva mies, jonka hän on siihen tehtävään asettanut. Ja nyt mulle nousee tässä puhuessa mieleen tämä, se on muistaakseni Jaakobin kirjeen luvussa 4 ja jae 12. Jotka on hyvin tärkeät sanat, joilla olen yrittänyt monta kertaa itseäni muistuttaa. Ne kuuluu tällä tavalla. Yksi ainoa on lainsäätäjä ja tuomari. Hän, jolla on valta pelastaa ja valta tuomita kadotukseen. Mutta mikä sinä olet tuomitsemaan lähimmäisesi? Sitä tuomiovaltaa sinulle ja minulle ei ole vaan. Se on annettu selkeästi yhdelle ainoalle miehelle, niin kuin Paavali opetti, jonka hän on siihen tehtävään asettanut. Mitä meidän tehtävä? Kertoa armoa ja totuutta sanomaan Jeesuksesta Kristuksesta. Se on annettu meille se tehtävä. Tuossa on se aropäki, en oksinut klikata aikaisemmin esille, joka on tämmöinen hyvin suosittu vieraan kohde tänä päivänä Ateenassa. Ja Paavali joutuu Ateenastakin lähtemään sitten poispäin ja loppujen lopuksi matka edistyy sitten sillä tavalla, että hän menee Korinttiin Ateenasta ja on Korintissa 1,5 vuotta, kirjoittaa siellä, mitä ilmeisemmin vuonna 51 tai 52, 2 kappaletta kirjettä Tessalonikan seurakunnalle, jossa hän ensimmäisessä kirjassaan kertoo, älkää hätälkö, kyllä Jeesus tulee, vaikka hän ei ole vielä palannutkaan. Ja sitten hän opettaa, mitkä merkit tai mitkä tapahtumat toteutuvat silloin, kun Jeesus palaa. Toisessa kirjassa hän oikaisee vääriä opetuksia Jeesuksen paluusta. Hän niin kuin täsmentää, että älkää hätäilkö. Joku mukaan meidän lähettämä kirje. Ei ne ole semmoisia. Ne on joitakin mielipiteitä. Että se on jo nyt käsillä. Ei. Vaan ensin pitää tapahtua uskosta luopuminen ja ilmestyy tuo valheinen henkilö, jota kutsutaan myös Raamatussa antikristukseksi. Ja sitten rupeaa tapahtumaan asioita. Näin voidaan ymmärtää. Hän oikaisee toisessa kirjassa Jeesuksen paluuseen liittyviä vääriä tulkintoja. Mutta niistä en sen enempää. Ja sen jälkeen hän Kenkrean kautta matkaa Efesoon, on lyhyesti Efesossa
seuraavalla kolmella lähetysmatkalla on siellä muistaakseni 3 vuotta. Mutta nythän ei jää pyynnöstä huolimatta sinne, vaan hän menee sitten loppujen lopuksi Jerusalemissa käymään ja palaa sitten lähtökohtaan, eli Antiokian kaupunkiin. Okei, tämmöisiä näkökulmia tänä iltana Paavalin toisen lähetysmatkan eri vaiheista.